sosiaalinen media ja semmoista näkökulmasta kuin yrityskäyttö ja markkinointi. Eli tähän itse tietysti käytätte sosiaalista mediaa niin kuin hyväksi, näette henkilökohtaisiin tarpeisiin, mutta sitten kun ollaan firman kanssa tekemisissä ja lähdetään markkinoimaan, niin se on pikkusen eri näkökulma siihen asiaan. Niin katsotaan nyt vähän mitä se sisältää ja aloitetaan käsitemäärittelyllä tietenkin. Eli sosiaalinen media-termi, siinä on 2 sanaa, josta ensimmäinen on tämä sosiaalinen. Ja pyytäisinkin nyt, että ensin kun laitatte ton nikin jonkun itsellenne, student IDtä ei tarvitse laittaa, niin kerrotte mulle mitä muuta, tai mitä sisältää sana sosiaalinen. Mitä muita termejä voi yhdistää sanaan sosiaalinen. Jos tänne tipahtaisi avaruusolio ja se ei kuulisi sellaista sanaa kuin sosiaalinen, sen korva on rakennettu niin, että se ei kerta kaikkiaan pysty kuulemaan sitä, niin millä muilla sanoilla te selittäisitte sille, mitä sisältyy sanaan sosiaalinen? Ja kokeilkaa, pystyttekö irrottautumaan tästä internetin kontekstista jo vielä niillä määritteillä. Jos menee vaikka Eskimolta kysymään, joka ei ole tietokonetta nähnytkään, että mitä sosiaalinen tarkoittaa hänelle, niin mitä se voisi vastata? Siis ne, joilla on vielä vastaamatta, niin voi myöskin tehdä näin. Alright, tänne on tähän mennessä tullut, saa vielä lähetellä, jos on kesken. Kommunikointi, yhteisöllisyys on muutamaan kertaa. Ihmisten kanssa, kanssakäyminen, vuorovaikutteisuus. Sitten pusi on tullut yhdeltä. Nonverbaalinen viestintä. Verkosto, joko mä sen sanoin, kommunikointia, niin poispäin. Eli ihan hajulla tietenkin olette. Sosiaalidemokratia pitää sisällään tietynlaisia käsitteitä ja sosiaalihuolto tekee tietynlaisia asioita. Eli ollaan niin kuin tosiaan kimpassa ihmisten kanssa tekemisissä yhteisöllisyys. Siitähän onkin ollut vähän kalabaliikkia jossain välissä, että ei saa sanoa sosiaalinen media, että pitää sanoa, että yhteisöllinen media, se on parempaa suomen kieltä, mutta mä en ota siihen mitään kantaa. Mutta joka tapauksessa, eli kimpassa ollaan tekemisissä ja ihmisten kanssa. Eli ihan hajulla ootte, enkä tietysti sitä yhtään epäillytkään. No sit siinä on toi media toisena osana, niin tehdään sille sama juttu, eli jos ei saa käyttää sanaa media, niin miten te määrittelisitte median jollekin toiselle? Ja sama systeemi. Vastatkaa sillä kikkareella. Niin, kiitoksia. Vastaukset ovat saapuneet ja täällä on viestintä muutamaan kertaan. Tiedotusvälineet, tiedonvälityskanava, tiedon välittäminen, tiedotus, viestin, sähköistä tiedottamista, julkinen keskustelukanava. Sähköinen tiedottaminen, onko sanomalehti media? Onko se sähköinen? On se tiettyyn pisteeseen asti sähköinen. Sitten kun se varsinaisen käyttöön tulee, niin on siinä staattista sähköä varmaan sittenkin vielä. Mutta mediana sanomalehti menee, vaikkei se sähköinen olisikaan siinä aamupöydässä esimerkiksi. Eli tiedon välityksen kanssa ollaan tekemisissä. Näistähän me saadaan siis sitten niinku semmoista asiaa, että ollaan yhdessä ja sitten on jotain julkista, eikö vaan? Eli se voisi sanoa toisin sanoen sen sosiaalisen median, että yhdessä ja jossain näkyvässä paikassa julkaistuna tai jotenkin tällä tavalla. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa yrityksen näkökulmasta? Niin, no mitä se voisi tarkoittaa? Ajatuksia. Yritys, markkinointi, näkökulma. On tarpeen markkinoida jotakin. Ja välineet on semmoiset, että pystyy tekemään yhdessä jonkun kanssa. Ja sitten se on näkyvää, mitä tehdään. Mitä se voisi tarkoittaa yritykselle? Voisiko se olla niin, että asiakas luo sitä sisältöä myös markkinointiin? Esimerkiksi. Onko joku osallistunut
tämmöiseen sisällön tuotantoon, josta kenties joku yritys on hyötynyt? Oletteko kirjoittanut jonkun suosituksen jonnekin? Tai oletteko antanut kaverille suosituksen jonkun firman tuotteesta silleen, että se on näkyvissä netissä jossain? Ei välttämättä kaikille, mutta joillekin muillekin. Niin tämmöinen toimintahan on yhdessä tekemistä ja julkista. Ja se toimii yritykselle markkinointivälineenä. Nyt tää pöytäkin. Tänään on jotain neuvolan pöytiä, kun ei kestä miehen vain. Mitäs muuta? Mitä yritys itse voi tehdä? Jotain tämän suuntaista. Asiakkaat tai kohderyhmät voi tietysti nakittaa tuottamaan sitä sisältöä. Ei niille tarvitse maksaakaan siitä mitään, mutta miten yritys itse? Eikö tule mieleen mitään? Oliko eilen illalla taas joku kinkerit? Joo, no palataan tähän aiheeseen tuolla myöhempään.